Moi, mä oon Mimmi Mortulav, eli mä oon se meistä se Suomessa oleva osapuoli, mutta tykkään kyllä ihan sikana matkustelusta. Mä oon 26, asun siis Nummelassa, olen asunut myös Helsingissä muutaman vuoden, nyt muutin tänne syksyllä ja ihan jeppis paikka tavallaan. Ja sitten mä olen siis kotoisin Savosta. Ja kannatan Kalpaa erittäin paljon. Myös Peppi kannattaa Kalpaa, unohti kertoa videollaan. Lempimusiikki on räppi ehdottomasti ja dubsteppi ja kaikki tämmöinen hyvä. Mä tykkään syödä. Lempiruoka on sushi ja karjalanpaisti, mutta kuitenkin erillään. Tai no, en ole koskaan syönyt karjalanpaisti sushia, että se voisi tietysti olla seuraava kokeilu, koska tykkään kokeilla myös kaikkea vähän jänniä. Mulla on vähän semmoinen kokeileva keittiö. Lempiväri on ehdottomasti punainen. Liikuntalaji on, sanotaan vaikka hiihto, koska mä oon siis entinen kilpahiihtäjä. Mitäs muuta? Mä toivotan kaikille aivan älyttömän ihanaa ja parempaa uutta vuotta kuin mitä tää vuosi 2010 on ollut. Ja eläkää oikeesti, eläkää viimeistä päivää joka päivä. Te kuulette meistä vielä. Hei hei!